This is one exam you must not fail. Oh, they're coming back. Mä olen hyvä feilaamaan kokeissa. Lisa, Josh is not dead. He's with us. Mistä sä luet? Push the damn button! Tää apua! Mistä sä luet? Missä se vitsi on? No siinä sun se... Oi tossa! Pöliä. Tossa! Apua! Vois mä hostaa. Apua! Mä hypin! Okei. Siis sille tarkoitan, että pingin takia. Painele spacea, mä hypin! Hiljaa! Jumalauta oikeesti! Louis tietää minne mennä. This way. Ainut reitti. Kukaan muu ei muka näe. Me hei. Hui hui hui! Hoi hui hui hui. Sä olet Hunter. Tuolla on joku Huntaa. Kuntaa! Huntaa! Ja! Kun taitka. Oh my god. No tos nyt kun luotaan vielä. Mä heitä granaatin, mä en tiedä niinku... Mitä mä niinku ajattelen, vaan se on granaatti. Granaatti. Ei sitä lentänytkään mitään. Tässä pelissä ei oo granaatteja. Ei niin. Niin. Miks alas? Se on ainut reitti. Seurataan ainoa reittiä. Mikä meille annetaan? Laukkuja paljon. Mä luulen, että mä saisin nostaa jotain. Stressaantuneita, kun kaikki ihmiset kuolee. Kuka nyt antaa meille ruokaa? Nobody. Yourselves. Musiikkia! Herra jumala, mitä sä... No minä. Jaa. Pärjät sä? Saisinko pillereitä? Saat. Niistä olisi Saat suuri tän. apu. No et saa. Mä haluan pillereitä. Et saa. Et saa. Ottakaa roskis. Mä melkein osuin. Täällä on taas XP. Mä häitin sen koneen. Mä hajotin jotain pyhää. Adrian isotti. Siis. Voisin hiilata Joe. Mä häitin sun nilkuttaa! No tää oli hyvä paikka olla. No ne, 2 spitterin liman välissä. Hapon, syljen kuolan, mitä tää on. Mitä? Tää oli turhiana vessa, kun ei saa kiinni, kun sä oot mennyt tuonne vessan sisään. Ja, odota. Mikä mun legit mun melee katos? Huntaa! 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 Täällä on tankin ruumis ja tankki. Mitä? Se on ruma! Se on ruma! Se on ruma! Se on niin ruma! Kuoleeko mä tähän? Haluan kokeilla. Ai! Tyhmä vai tyhmä? Refleksit. Anna mä arvaan, tyhmä. Jumala mitä kyytiä! Kerron jumala mitä kyytiä! Mun jalois on katana. No niin, ja nyt tää on sitten kerin ja vaihtaa aseet ja kaikki. Katana, I need you back. Yksi suorska. Mä niputan kaukaisuuteen. Anna mä ammun päättömästi kaukaa. Kato, mulla on 1 HP. 1, 2, 3! Yes. Ai vitsikö? Ehkä 1. Kun näitä on 2. Ai herra jumala, se tuli suoraan päälle. Ja nyt mä tajuan, että mulla ei oo paukkuja enää. Näytetään vaan, että armeija tulee. Yeah. Ei nyt meitä enää auta.